ei tässä olla taas. Harmaa päivä niin kuin sillä. Vanha remmi. Missä nyt on tuo kiskisen verran? Eikö se ollut tuossa? Eikö se ollut äsken? No, no. Ylermi Rajamaa on minä. Hankin lippusi heti. Otas vähän silleen niin kuin vakuuttavammin. Et pikkusen matalammalta vaikka. Hankin lippusi heti. Nyt toi oli hyvä. Toi oli hyvä. Mitä tää niinku tarkoittaa tää, että Ylermi Rajamaa on minä? No se on sellainen niinku koukku.